Arvoisa puhemies, rahaa jaetaan vaalien takia välttämätöntä enemmän. Budjettiriihessä nähty holtiton velanotto ei ole kunniaksi hallitukselle. Se on kestämätöntä ylisukupolvista politiikkaa. Näin totesi keskustalainen Suomen Yrittäjien toimitusjohtaja Mikael Pentikäinen keskustalaisen valtiovarainministeri Annika Saarikon talousarvioesityksestä. Pentikäisen mukaan hallitus jatkaa perusteetonta velkaantumista. Huolestuttavinta tässä vasemmistolaisessa talouspolitiikassa on se, ja nimenomaan heille, jotka eniten hyvinvointiyhteiskunnan palveluita tarvitsevat. Velkaantuminen vaarantaa kyvyn pitää pahimpana hetkinä huolta kaikista, ja siksi vasemmistoliiton kansanedustaja aikana Outi Ojala totesi, että vahva valtiontalous on köyhän paras ystävä. Ja siksi suunta on käännettävä, Suomi on laitettava kuntoon, vai mitä, ex-pääministeri Sipilä? Arvoisa puhemies, valtion velka ylittää vaalikauden lopussa 150 miljardia. Uutta velkaa Rinteen Marinin hallitus on ottamassa jopa noin 50 miljardia. Koko Suomen historian ajalta näihin päiviin asti periytyneessä velasta kolmannes tulee teidän kaudeltanne vain 4 vuoden ajalta. Se on ennätys, minkä takia ei kakkukahveja juoda. Korkomenot paisuvat 1,5 miljardia, nousua lähes 1 miljardi vuodessa. Tämä vastaa koko poliisitoimen budjettia. Ilmaisen rahan kupla on puhjennut. Pääministeri Marin, teidän retoriikkanne on historiatonta. Selittely, että Suomi eläisi sotataloudessa, ei pidä paikkaansa. Pääministeri Marin, Ukraina elää sotataloudessa. Sotataloudessa kaikesta ylimääräisestä karsitaan ja koko kansantalous valjastetaan sotaponnisteluihin. Olen miettinyt, mitä teidän retoriikastanne ajattelisivat esimerkiksi Kallio, Ryti tai Tanner. Sanon suoraan, velkaantumisen selittely väittämällä, että me eläisimme sotataloudessa, on loukkaus niin Suomen menneitä kuin Ukrainan nykyisiä uhrauksia kohtaan. Hallituksen taloudenhoito keskustan johdolla muistuttaa enemmän vaalibudjettia. Vasemmistohallitus teki keskustan tuella, keskustan johdolla jo 4. velkabudjetin. Velka on ollut teidän tapa hoitaa asioita. Pohjoismaista Suomi on selkeästi velkaisin maa ja tilannettamme heikentää mittava kestävyysvaje. Ja ei tämä velkaantuminen johdu yksin maailman tapahtumista, vaan tämä oli, arvon hallitus, teidän tietoinen valintanne. Menoja lisättiin miljardiluokkaa velaksi jo vuonna 2019, jolloin koronasta tai Venäjän hyökkäyssodasta ei ollut tietoakaan. Te valitsitte vekselivedon ja velkapolitiikan. Rahan jakaminen on, arvoisa puhemies, valtaosan poliitikkojen ydinosaamista. Itse asiassa se on aika helppoakin. Mutta ei teitä, ministeri Marin ja Saarikko, jälkipolvet tule tästä osaamisesta kiittelemään. Lapset ja lapsenlapset tämän teidän politiikan maksavat. Kriisimenoja me olemme kokoomuksestakin tukeneet, rokotteet on hankittava, puolustusta vahvistettava, heikoimmista pidettävä huolta energiakriisinkin aikana. Ei velkakritiikissä olekaan kyse siitä, että olisimme jättäneet kriisimenot tekemättä. Budjetti kuitenkin sisältää 80 miljardia menoja yli 500 momentilla. Kyllä sieltä priorisoitavaa olisi löytynyt. Kyse on siitä, että pystyykö tekemään välttämättömiä valintoja, jotta myös tulevaisuuden kriiseistä selvitään. Hallitukselta puuttuu kuitenkin suunnitelma epätasapainon korjaamiseksi. Tuntui ja näytti, että teiltä puuttui tähän jopa tahto. Teidän hallitusta yhdistää aikanaan Matti Nykäsen kanssa mäkeä hyppänneen englantilaisen Eddie Edwardsin kanssa surkeat tulokset. Mutta teitä erottaa Eddie Edwardsista kuitenkin se, että Eddie Edwards yritti aina parhaansa ja teki joka kerta parhaansa. Te menitte siitä, mistä aita oli matalin, jätitte vaikeat asiat tuleville hallituksille. Arvoisa puhemies, hyvinvointipalveluiden saattaminen kestävälle tolalle vaatii mittavia uudistuksia usealla vaalikaudella, työllisyyden kasvua ja kyllä myöskin menojen asettamista tärkeysjärjestykseen. Onkin oikein hyvä, että vasemmistosta on vihdoin herätty tilanteeseen ja pyydetty tänäänkin kokoomukselta apua. Keinoja kyllä löytyy.
Suomi tarvitsee talouskasvun lisäksi säästäväisyyttä. Hyvä raami on talouspolitiikan arviointineuvoston suositus yhteisestä sitoutumisesta vuosittaiseen sopeutukseen. Me olemme kokoomuksessa valmiita tähän, ja toivottavasti muutkin haluavat pelastaa suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan. Säästöjä löytyy haitallisista yritystuista, lähes 50 miljardin kilpailutuksien järjestämisestä siten, että mukaan otetaan paikalliset pienemmätkin yritykset. Uudistuksen tarpeessa olisi myös asumistuki, joka on paisunut miljardilla vuosikymmenessä, myös ansiosidonnainen, jonka porrastamista myös suomalaisten enemmistö kannattaa. Ensi vaalikaudella tulee käynnistää myös julkista sektoria koskeva tuottavuusohjelma. Budjettikirja pitää perata läpi rivi riviltä, katsoa mikä on kaikkein tärkeintä ja panostaa siihen ja säästää siitä, mitä ilman vaikeassa paikassa selviämme. Tässä vain muutama esimerkki lukuisista keinoista. Olemme aloittaneet johdollani kokoomuksen vaihtoehtobudjetin laadinnan ja tulemme siinä esittelemään reformit, joilla menojen kasvua voidaan taittaa samalla kun ihmisiä ja yrityksiä tuetaan vaikeassa paikassa. Me emme väistä vastuuta laittaa Suomea kuntoon. Arvoisa puhemies, jokaisen hyvinvointipalveluita kannattavan poliitikon täytyy tulevassa keskustelussa esittää keinoja julkisen talouden sopeuttamiseksi. Kokoomus on toistanut oman ehdotuksensa jo 3 kertaa. Se perustuu kasvun kaavaan, työmarkkinat on päivitettävä, kannustinloukkuja purettava, byrokratiaa raivattava investointien teiltä ja verojärjestelmä rakennettava kannustavaksi. Sillä loppujen lopuksi vain kestävä kasvu ja työ turvaavat hyvinvoinnin, verotulot ja tärkeät palvelut. Kokoomuksen vaihtoehdossa näytetään, että velkaantumista voidaan vähentää samalla kun tutkimukseen, innovointiin, koulutukseen satsataan ja toteutetaan mittavat työn verotuksen keventämiset kaikille tuloluokille ja myös eläkeläisille. Tältä pohjalta rakennamme vaihtoehtonamme myös tänä syksynä. Sen sijaan hallituksesta ei ole onnistuttu esittämään mitään uskottavaa keinoa velkaantumisen päättämiseksi. Toivoisin, että tulevassa keskustelussa kuulisimme kerrankin myös vasemmiston, siis myös keskustan, keinoja menojen sopeuttamiseksi. Koska me kaikki tiedämme, että velaksi ei voi loputtomasti elää. Te olette sen velkaa, hyvä hallitus, olette omassa ohjelmassanne luvanneet lopettaa tulevien sukupolvien kustannuksella elämisen. Vaalibudjettinne myötä tuo lupaus on lopullisesti rikottu. Ministeri Saarikko, te olisitte pystyneet parempaan.